moikka vaan kaikille. Mä ajattelin tulla tekemään nyt pikaiset kuulumiset näin videon muodossa, kun tytöt tuolla nukkuu väikkäreitä. Ja viime päivinä, tai oikeastaan viime viikolla onkin ollut vähän hiljaisempaa tuolla blogin puolella. Ei ole oikeastaan ollut aikaa hirveästi päivitellä sinne, että tuossa oltiin torstaina tosiaan siellä Tampereella. Alinalla piti olla ne magneettikuvaukset ja se reissu ei kyllä mennyt sitten aivan niin kuin oltiin suunniteltu, että mä oon tosi pettynyt siihen ja mä aion kirjoitella siitä enemmän vielä blogiin, mutta jos nyt tiivistetään niille, jotka ei ole Facebookista blogin sivulta lukenut, niin sitä ämmäriltä ei tehty ollenkaan. Sen ajan piti olla 1 aikaan ja sitten vähän ennen 1 tuli puhelinsoitto, että se aika viivästyy. Me mentiin sitten sinne ehkä joskus 2 jälkeen, varmaan noin 20 yli 2 alettiin, tai päästiin siihen magneettikuvaushuoneeseen ja ruvettiin sitten yrittämään Alinan nukutusta. Ja no, päässä oleva kanyyli ei sitten vetänytkään ollenkaan enää ja vieläkin ärsyttää tosi paljon ylipäätään puhua tästä. Mun sisällä kiehuu tällä hetkellä. Mutta niin, se kanyyli ei tosiaan vetänyt. Anestesialääkäri yritti sitä saada auki, mutta se ei ollutkaan enää suonessa ollenkaan. No, tietenkin neillä oli kauhea huuto, sitten yritettiin laittaa uutta kanyyliä sitten ja sitä ei tosiaan saatukaan laitettua. Kerran tänne käsi taipeeseen se anestesialääkäri yritti sitä laittaa ja eipä siinä sitten oikein onnistuttu, niin sitten meille vaan sanottiin, että meillä tulee nyt työaika vastaan, että täällä ei ole enää 3 jälkeen ketään tekemään tätä ämmäriitä, että teidän täytyy tulla joku päivä uudestaan. Ja voitte varmaan kuvitella siinä vaiheessa, kun kuuli, että me ollaan ajettu aivan turhaan monta 100 kilometriä Seinäjoelta Tampereelle sen takia, että se kuvaus tehdään. Ja toisen kerran se viivästyy. Mä odotan nyt kauhunsekaisella fiiliksellä tämän päivän postia, että mille päivälle se aika nyt tulee. Mehän sitten yritettiin tiedustella, että voisiko sitä mitenkään tehdä täällä Seinäjoella, että meidän ei taas tarvitse ajaa Tampereelle. Ensin meille sanottiin, että ne selvittää sitä, mutta Seinäjoella on erilainen kuvauslaite kuin Tampereella ja sen pitää olla kuulemma vastaava laite, että niitä kuvia pystyy vertaamaan. Mä sitten yritin sanoa, että no eikö sitä voisi Seinäjoella tehdä mahdollisimman nopeasti, koska mä tuun ihan oikeasti hulluksi täällä. Mä oon koko lauantai-aamun itkenyt. Mä oon yrittänyt tsempata itteeni nyt siihen, että mä pystyisin jotenkin niin kuin järjissäni, että se kasvain ei siellä ole, mutta nyt kun ne vaan viivästyy ne tutkimukset, niin ne tunteet tulee niin kuin pintaan, että mitä se oikein tarkoittaa, että onko siellä jotakin, että senkö takia se viivästyy, että se huomataan sitten, että se sinne on tulossa. Ja mä oon nyt tähän asti pystynyt itseäni tsemppaamaan tosi hyvin, mutta lauantai-aamu oli ihan totaalinen pohjanoteraus. Mä toivon, että mä siis vaan kuvittelen, että se johtuu tästä tilanteesta, että mä kuvittelen, että Alinalla olisi niitä oireita, mitä viimeksi oli. Ja niin kaikki mulle sanookin, että se vaan johtuu tästä tilanteesta. Mutta jotenkin vaan pelottaa niin älyttömästi, että jos se uusiutuukin se kasvaisi sinne. Että onko se sitten merkki siitä, että Alina viedäänkin meiltä pois. Mä ajattelin, että mä en kerro tästä jutusta, kun mä tiesin, että mä rupean itkemään. Katsotaan, laitanko mä tätä edes blogiin. Kyllä mä varmaan laitan. No. Ja sais vaan huokasta helpotuksesta edes hetkeksi. Me nähtiin Alina omahoitajakin siinä Kristaan, niin mä sanoin silleen, että jotenkin
tai niinku eniten vaan pelottaa se, että jos se nyt taas uusiutuu, niin että se leikkaus, kun se on hoitona on sitten uusi leikkaus, niin että vaikka alina on toki kasvanut, mutta edelleenkin on se riski siihen suureen verenvuotoon. Ja jotenkin mä ajattelen sen niin, että jos se uusiutuisi joskus se kasvai, niin että se olisi sitten vasta niin kuin myöhemmin, että alina kerkeisi kasvaa kunnolla. Sinne tulisi lisää sitä verta ja se ei olisi niin suuri riski enää se leikkaus, mitä suuremmaksi se kasvaa. Alina on kyllä ihan iloinen ja näin, mutta nyt mä en tiedä taas tänä aamu- ja eilisillan perusteella niin jotenkin kun se vaan vähän niin kuin leputtaa päätä, mitä se teki silloin aiemminkin, niin sitten vaan ajattelee heti, että no niin, että nyt alkaa taas niitä merkkejä tulla, mutta yritän nyt itteeni tsempata, että älä nyt niin kuin yhden aamun perusteella heti ajattele pahinta, mutta kyllä se on tosi vaikeeta. Ja me aiotaan tehdä tästä kyllä valitus, koska tässä on ensinnäkin mun mielestä kriteerit hoidon viivästymiseen. Ei näistä tullutkaan muuten pitkään pikakuulumiset, mutta vuodataan nyt oikein kunnolla useiden päivien. Kaikki paskat, ehkä se helpottaa se olo, kun pääsee puhumaan. Vaikka itsekseni täällä höpöttelenkin. Niin. Nyt multa katosi ajatuskin kokonaan. Niin aiotaan siis tehdä valitus hoidon viivästymisestä. Ja niin. Mä soitan potilasasiamiehelle, katsotaan jaksanko mä soittaa tänään, voi olla ettei jaksa, olo on aika paska. Mutta ensin kun sanottiin, että 3 kuukauden välein pitää tehdä ne kontrolliämmärit, leikkauksesta on kohta 4 kuukautta eikä sitä vieläkään olla pystytty tekemään. Niin. Mutta katsotaan nyt tuleeko meille sitten tänään uusi aika. Onneksi Junilla alkaa kesäloma perjantaina 2 viikkoa, mun ei tarvitse olla yksin kotosalla. Ja mä uskoisin, että se uusi aika tulee varmaan sitten sille ekalle kesälomaviikolle. Ei se nyt voi tälle viikollekaan tulla kyllä enää, kun ei vieläkään ole sitä päivää tiedossa. Joo, mutta sellaiset kuulumiset tosiaan. Torstaina tähän keskiviikkonahan Jouni täytti 30. Mä täytän huomenna 25 vuotta. Ja meillä olikin sitten lauantaina täällä kakkukahvituspileet. Mä leivoin koko perjantain. Mä laittelen kuvia sit Facebookiin, kun mä kerkeen. Ja mä leivoin vielä lauantai-aamunakin, mulla oli ihan hirveä kiire, kun mä tosiaan itkeskelin täällä kotona, että mä soitin Katalle, että voiko se tulla mun seuraksi tänne, että kun on niin kauhea olo. Ja no se tuli sitten onneksi, mä varmaan olisi ilman sitä saanut mitään sitten valmiiksi enää. Ja sitten tosiaan kahviteltiin siinä illalla, iskä jäi sitten vielä yöksi ja katsottiin Euroviisut. Ja sitten sunnuntai-aamuna mä sitten sain tosiaan aamupalan sänkyyn ja sitten siinä hengailtiin sängyn pohjalla vaikka kuinka kauan tyttöjen kanssa. Sitten me lähdettiin 2 aikoihin tonne Peräseinäjoelle mummolaan syömään. Me oltiin siellä sitten joku 4 tuntia ja lähdettiin sieltä sitten. Sitten katsottiin eilen illalla vielä Sami Hedberg Hartwall Arena show. Mä sain sen vissiin äitien päivälahjaksi Jounilta. Oli kyllä tosi hyvä, kesti yli 2 tuntia. Vähän sai ajatuksia pois. Ja niin. Nyt tää aamu on sitten mennyt hengaillessa tyttöjen kanssa. Mä yritän tänään postailla jotain muutakin kuin tämän videon. Mutta pitäisi perehtyä siihen vammaistukihakemukseenkin. Sitten pitäisi verottajallekin vissiin laittaa jotain papereita vielä tässä muutaman päivän sisään. Mutta joo, siinä niinku kuulumiset näin lyhykäisyydessään itkujen kerran. Jees, mutta palataan.